Tervetuloa energiamarkkinakatsaukseen. Olen Juha-Pekka Paunu Vantaan Energiasta. Sähkömarkkinat jatkoivat loppuvuodesta alkaneessa laskussa, mutta hinnat halventuivat hyvin verkkaiseen tahtiin. Vauha sää ja korkea vesivoiman tuotanto piti myös spot-hinnat hyvin matalalla. Suomen spot-hinnan keskiarvo oli maaliskuussa alle 30 euroa per megawattitunti, ensi kertaa sitten heinäkuun 2012. Vesitilanne on parantunut edelleen läpi lämpimän ja sateisen talven. Vuodenvaihteessa vielä 5 terawattituntia miinuksella ollut hydrobalanssi on nyt noussut muutaman TWH:n verran normaalia paremmaksi. Ja sääennuste tukee edelleen normaalia sateisempia ilmoja. Kivihiilimarkkinat jatkoivat tutussa suunnassa kohti halvempia hintoja. Tarjonnan kasvu kysyntää nopeammin on ollut kivihiilessä ykkösuutinen jo useamman vuoden ajan. Mutta nyt katseet ovat kääntyneet tiiviimmin myös kysyntäpuolelle. Kiinassa hiilen kulutus laski viime vuonna muutamalla prosentilla ja sama trendi näyttäisi jatkuvan. Kiinassa on hyökätty kunnolla hiiltä vastaan ja maa yrittää nyt tosissaan muuttaa sähkön tuotantoa matalampipäästöisiin vaihtoehtoihin. Muutokset Kiinassa saattavat kääntää kivihiilen kysynnän laskuun myös globaalisti. Dollarimääräisenä hiilen hinta laski vuoden vaihteesta vajaan 10 taalan verran, mutta euroissa laskua kertyi vain muutama euro dollarikurssin vahvistumisen myötä. Päästöoikeusmarkkinoilla ei tapahtunut suuria muutoksia, ja päästötonnin hinta on pysytellyt 7 euron tasolla. Markkinareservikeskustelut ovat lukkiutuneet EU:ssa parlamentin ja neuvoston näkemyseroon. Parlamentissa suurin osa vaikuttaisi tukevan reservin käynnistämistä jo 2018 tai 2019, mutta neuvostossa valtiot eivät päässeet yhteisymmärrykseen aikaisesta aloituksesta, ja neuvoston kannaksi onkin toistaiseksi muodostunut reservin käynnistäminen vuonna 2021. Päästöjen kysyntäpuolella alustavan datan mukaan viime vuonna päästöt laskivat Euroopassa edelliseen vuoteen verrattuna 4,8%. Mutta tämä oli kuitenkin markkinoiden odotuksia vähemmän, joten sekään ei onnistunut kääntämään hintoja laskuun. Polttoainepuolelta tuli lähes neutraalia informaatiota, joten sähkön vuoden 2015 hinnat olivat hienoisessa laskussa vesitilanteen parantumisen mukana. Laskua kertyi sitä enemmän, mitä lähemmästä toimitusjaksosta oli kyse. Myös vuosituotteiden hinnat olivat hienoisessa laskussa, mutta suurimmaksi osaksi markkinat sahasivat sivuttaisliikkeessä. Sähkön hintaa saattaa nostaa tulevan kvartaalin aikana vesitilanteen muutosten lisäksi. Päästöoikeuksien markkinareservi on tulossa, mutta aikataulu on vielä avoin. Jos reservi päätetään polkaista käyntiin ennen vuotta 2020, olisi tällä todennäköisesti hintoja nostava vaikutus. Sähkön hintaa saattaa laskea tulevan kvartaalin aikana vesitilanteen muutosten lisäksi. Kivihiilen hinnanlaskua ei tunnu pysäyttävän mikään, ja nyt kysynnän vähentyessä voi markkinat halventua edelleen. Hiilen hinnanlaskua toisaalta tasoittaa todennäköisesti edelleen vahvistuva dollari. Pohjoismaihin on rakennettu ja rakennetaan edelleen paljon uutta tuulivoimaa. Lisääntyvän tuotannon vaikutuksia ei välttämättä ole osattu ottaa täysin mukaan sähkön tulevaisuuden hintoihin. Seuraamme energiamarkkinoita puolestasi ja turvaamme energian hankintasi nyt ja tulevaisuudessa. Kiitos ajastasi, Vantaa vaikenee. Kvartaaliksi.